Aamveiden teko on kuule vaikeampaa kuin mitä yleisesti luullaan. Niin kuin esim? No vaikkapa. Ne aamet ovat kuin sipuleit. Nelaka? Joo, eiku. Neikettä? Eiku. Joo, kun ne on pari vuotta vanhoin, ne on pikselimössö. Eikun kerrokset. Sipuleissa on kerrokset. Aameissa on kerrokset. Niin kuin sipule. Tajuatko? Ne on kerrokset. Teissä on kerroksia. Kaikki edikkaa aaveista. Kevet! Kaikki dikkaa niistä! Niissä on kerroksia! Viis minä niistä! Sinko sitä dikkaa? Minä! En tee! Näällä! Tiedätkö mistä kaikki dikkaa? Friistä! On se koskaan tavannut sälliin, joka sanoo Friille, että ei helkkari, mä en tykkää Friistä, kato Fri on nannaa! Ei! En editoi! Bye bye! Mene jo! Mene jo! Fri on ehkä maailman paras anime koko maailmassa.